Moikka! Moikka! Mitäs sais olla? Pari lisävuotta kaikilla mausteilla. Severi Lahtinen hyppää kaukaloon, pääsee tekemään! Ai mikä maalin tekee! Taiteilija sielu Severi Lahtinen! Ja jälleen tulee Lahtinen! Lahtinen kääntää! Lahtinen! Kyllä! Kyllä! Tänään on Lahtisen ilta! Kavereita riittää! Huikea peli Severi Lahtiselta! Ja tänään on kavereita, on sankarin viitta ja se on tänään Lahtisella!